Totutusta poiketen syyskuun pimenevät illat tuovat Karhupuistoon uudenlaista kuhinaa. Asunnoistaan, kortteleiden sokkeloista ja kahviloiden varjoista vaeltaa esiin erikoinen joukko. Kulttuurikarhut. Niitä houkuttelee paikalle yhteisön kutsuhuuto ja Valkokankaan kajo. Ääntä riittää, mutta vaarattomia nämä olennot ovat. Puisto täyttyy naurusta, musiikista ja keskusteluista. Kulttuurikarhujen reviiri on laaja. Ne kokoontuvat puiston lisäksi kirjastoon, bunkkeriin, kirkkoon ja telttaan. Mä haluaisin sanoa, että kiitos, että olet täällä. Nimittäin ensi vuonna voimme sen paljastaa, niin tämä jatkuu. Illan hämärtyessä paikalle saapuu yhä enemmän väkeä. Puiston vanha kivinen karhu katsoo näkyä liikuttuneena. Ja kun elokuva alkaa, lauma hiljentyy sen äärellä. When you look up at the night sky, it can tell you stuff about your future. Kun viimeinen kuva sammuu, jää vielä muutama kulttuurikarhu toistensa seuraan. Ajan pimeydessä ne löytävät toisistaan turvaa. Ja ennen kuin yö lopulta hiljenee, ne tietävät. Ensi vuonna tämä valo syttyy uudelleen.